kadut on laitettu näyteikkunakin niin komeaksi, että oikein häikäisee. Ja sitten toivotaan, että saadaan sinne joulun ajaksi sitä lunta, että päästään tällä Petterillä tulee nenä punaisena teille tuomaan lahjoja ja muistakaa olla kilttiä. Tonttu kiertää koko ajan tuo alueella ja teidän kaupungissa täytyy olla vähän pitemmät tikkaat, että pääsee ikkunat. Tuo Hervannahki oli kolmen mittaiset jatkotikkaat ennen kuin ne näkyy yläkerran ikkunoista, mitä te teette siinä. Ei, tontut ei jätä piiloon mitään, ne saa selville kyllä. Oletko sä ollut kiltti? No niin, me varmaan nähdään sitten tuo joulun aatonmaisemissa. Osaako se pukki laulaa? Jätetään nyt se laulu vähän myöhäisemmäksi, muuten tää tori tyhjenee aika äkkiä. Pukilla on vähän mereä ääni, niin kyllä se on muuttunut ajat siitä, kun pukki oli 104 vuotta sitten pikkunen, niin silloin odotettiin, että saadaan joku lämpöiset villasukat ja omena siellä sukis, niin siinä oli meidän joululahjat, mutta tänä päivänä niin se on niin, että ei pukki jaksa kantaa se säkkiä, kun siellä on kaiken maailman peliä ja mitäkin. Kyllä aika on muuttunut. Oletko sä ollut kiltti? Ootko? Mikäs sun nimi oli? Mä muistan tulla sitten teille. Kerro. Kuka tässä? Ei sano. Satuhan siinä. Joo, kyllä mä pukki aina muistan vaan niitä nimiä, kun niitä on niin paljon täälläkin torilla porukkaa. Ja kaikilla on niin hilpeä ilme. Mitäs te oot joka pukilta toivonut? Oliko siellä nukke joku? Oli vaalea tukkapulla ja pukilla on niin huono näköistä kanteet. Ei tullut vastaan. Annetaanko joulupukille raikuvat aplodit?